Kommentointi on kätevä toiminto, jos työstät asiakirjaa yhdessä muiden opiskelijoiden kanssa. Voit myös pyytää opettajaltasi kommentteja tekstiisi. Jotta asiakirjaa pääsee kommentoimaan, jaa valikosta ylhäältä oikeasta reunasta on valittava osallistujille joko muokkaus- tai kommentointioikeudet. Kirjoita kenttään henkilön sähköpostiosoite, sen jälkeen valitse oikeudet, muokkaaja tai kommentoija. Näillä rooleilla voi nähdä ja luoda kommentteja sekä vastata niihin. Jos siis lähetät opettajallesi asiakirjan, muista antaa hänelle kommentointioikeus. Huomioi kuitenkin, että Google Classroomiin palautettavissa tehtävissä opettajalla on automaattisesti kommentointioikeus. Kun olet valinnut oikeudet, klikkaa Lähetä. Valitse kohta, jota haluat kommentoida, maalaa se ja klikkaa sen jälkeen oikealle ilmestyvää plus-painiketta. Ja lisää kommenttisi. Klikkaa sen jälkeen Kommentoi. Ja nyt kaikki, joilla on kommentointi- ja muokkausoikeusasiakirjaan, he näkevät tämän kommentin. Jos asiakirjassa on useampia osallistujia ja haluat osoittaa kommentin tietylle henkilölle, voit tägätä hänet kommenttiin. Maalaa kommentti, lisää plussasta kommenttisi ja sen jälkeen kirjoita @-merkki ja kyseisen henkilön sähköpostiosoite. Tämän jälkeen voit osoittaa kommentin hänelle tehtäväksi klikkaamalla kommentin alta, jolloin hän voi merkitä kommentin myöhemmin ratkaistuksi. Kun olet valmis, klikkaa Anna tehtävä. Huomioi, että jos täkäät jonkun henkilön, jolla ei ole pääsyä asiakirjaan, Google Docs pyytää sinua jakamaan tiedoston hänen kanssaan ennen kommenttisi postaamista. Jos haluat vastata kommenttiin, klikkaa sitä, jolloin vastauskenttä avautuu. Kirjoita vastauksesi ja klikkaa Vastaa. Jos haluat muokata tai poistaa kommenttisi, valitse 3 pistettä kommentin oikeasta yläkulmasta ja valitse sieltä Muokkaa tai poista. Huomioi, että kommentin poistaminen tällä tavoin on lopullista. Jos klikkaat kommenttiketjun ensimmäisen kommentin 3 pistettä, saat lisäksi valinnaksi Hae linkki tähän kommenttiin, jolloin voit kopioida linkin ja jakaa sen. Tämä on kätevää erityisesti pitkissä asiakirjoissa, joissa on paljon kommentteja, koska sen avulla voi mennä suoraan haluttuun kohtaan. Kun kommentoitu asia on ratkaistu, voit klikata Valmis-painiketta ja sulkea keskustelun. Kommentit katoavat, mutta ne ovat kaikki tallessa kommentointihistoriassa asiakirjan yläreunassa. Täällä näet kaikki ratkaistut kommentit ja voit tarvittaessa avata ne klikkaamalla 3 pistettä ja valitsemalla Avaa uudelleen. Täältä voit myös muuttaa kommentointi-ilmoituksia. Oletusasetuksena kaikki asiakirjan omistajat saavat ilmoituksen kaikista asiakirjan kommenteista.